Joo, ei kun vaan. Hyvää lauantaita tieltä. Kötkylästä. Terveisin Kötkylä. Sillä on kanava muutos, jos et oo tilanne. Ja kato ainakin tämä vili. Jäsenesti saa liittyä, jos tykkää semmosesta. Ei oo pakollista. Joo, sauna pitäisi olla lämmittämään. Tässä on noita kamera-asetuksia. Koet tänään hakkeet tuossa kohdalla. Ja ehkä ne vähitellen ruppee siltä löytymään. Semmoiset järkevät. Että saisi tätä liikkeessä ainakin, että se ei tuo taasta hirveästi hyppisi tuolla tai sumaitus ja ei ylivalottaisi tuota taivaita ja mitä kaikki sinne nyt yrittäisi hakkeekkaan. Ei jos hämärissä semmoista rakkeesta niin kuin se tahtoo olla näillä actionikameroilla. Eihän nämä oikein ole niinku, pitäisi actionia kuvata eikä tämmöistä hupatusta. En ole oikein mikään last action hero, niin ei meillä semmoista oo tarjolla ylläs. Toki jos ajas vaikka polkupyörällä paskaojaan pialle, niin kai siinä olisi actionia kyllä. Ihan tuelta. Joo, tuossa testivideo vähän jo aiemmin tein niin tuonne. Ihan vaan kuvaili ja laittoinpahan sen tuonne jäsenille näkyviin. Ilta ruppee hämärtymään. Aurinko laskemaan. Niin, tuossa hyppäs minne sattuu. Ei sillä paljon lunta ennen ole kyllä. Mitähän minun piti sanoa? En muista. No oliko mitä oli? Sehän tahtoo vähän olla, että se tosiaan se kuva ruppaa sitten sytöstämään tuolla taastalla, kun on tuo Rocksteady aina piellä. Niin. Koettais sen sua edes poikkea. Onko nyt vähän turha hämärätä? Minäpä vähän muklovilla. En tiedä muuttuko se, mutta ei väitä pikkusen lisäsin siihen. No, tämä on tämmöistä hakemista. Pitää minä vaikka tuonne kanavan, kun videon tietoon laita, että minkälaisilla asetuksilla tässä nyt mäntiin. Kissakki tuli. Tuliko se vanha emokissakki sieltä? Tulitko ne kahtelemaan? Tule. Tulee vanha muori. Joo, marjapuskat ruppaa jo silmua työntämään. Ja se kevät ruppaa olemaan tuloilla. Ja tulisi, eikä nyt häviäisi pois kesken kaiken. Se olisi ihan jees. Aika hyvä kuvuotuma teillä tekee kyllä pihalla. Varsinkin kun vallo on. Eihän siinä ole mitään ongelmaa silloin. Joo, näistä tosiaan tuli innostuttua, kun tuo Tuupin Larssikin. Terveiset Larssille. GoPron kanssa on sillä hämmentänä asetuksia. Niin miksipä en minäkin. Perhana. Teiltä yleensä sovi syttyjä noita muilta tubettajilta aina, että mitään muut roplo, niin kohtaa sitä itekin roploa, jotta roplailla. No semmoistahan se on vähän. Joo, taitaanpa kohta noita saunapuuta. Käy vaan puhukka kävelemässä, että se on pusiikossa pikkus. Niin. Ei tuossa järkeä tällä videolla, että ei sen puolelle. Kuhaanpa tässä nyt köpöstelee. Tullaapahan tehtyä näitä videoita tänne sitten. Miltä se tuo taas näyttää? No ehkä se aika oikealta näyttää. Joo, ja tosiaan DaVinci Resolve-ohjelma tuossa kanssa tänne ropeltana. Tekoäly mulla kaverina ollut siinä. Niin. Vähän sieltä on värien sijaitto ja muuta tasapainottelua nyt yrittänä opetella. Niin sais sielläkin vähän sitten muokattua sitä kuvaa, jos siltä tuntuu. Esimerkiksi tallissa, kun on tosi hämärätä ja sillä on loisteputki valaistus on. Joo. Ne on kakkonen, kun
palaisteputki 4 on sillä, niin siinä tahtoo se kuva semmoisessa kellertäväksi mennä. Niin. Sen niin vähän muklaista tuolla Da Vincillä. Se oli aika näppärä. Käydään kohta tallissa kuvuamassa, niin katsotaan miten keltaista se on ja miten sen suopi muklaatettua poikkeen sitten. Mikäs tuolla on kävely? Minäkö se oli vai? Onko se joku muu? Minä teillä antanut. Mönki. Joo. Mutta suht hyvältä nyt näyttää. Niinku lumi näyttää lumelta ja taivas ihan taivaalta. Toki nyt ei oo valaistus ennen hirmu hyvä, kun on jo hämärät. Minäpä white balancea vähän katon tuossa. No aika hyvä se on. Jotenkin tykkään tuon lukita tuon white balancen, että se ei hypii sitten ihan minne sattuu milloin. Kun kahtoo suurin piirtein paljonko se on tuo arvo ja sitten lukihtoo sen tuolta valikosta, niin silloin sen sopii aika hyvin kouhilleen sitten. Tulisi niinku tottuven mukaista ja näköistä kuvua sitten. En tiedä onko hakoa teillä, mutta jossain teillä. Tai mäellä. Käydäänpäs tuossa vähän hämyisimmissä olosuhteissa toista asetusta kokeilla, että saataisiko myös sillä minkäänlaista järkevätä kuvua. Että et tuossa olisi liian ylivalaistua, kun sitten se tahtoo mennä niin rakkeudessa, että ei mitään järkeä. Ja perkele, nyt se on tapahtunut. Pörssiromahus. Tai halakopinoon romahus oikeastaan. Mutta minäpä ootin tätä romahusta, niin nyt se on tapahtunut. Joo. Nuo puut tuosta pitäisi melkein köijätä tuonne. Tuonne missä on muutti. Tai suoraan vaikka liiteri. Siellähän ne kuivaa kanssa. Rakooliiterissä ihan hyvästi. Mennäänpäs tuppaan. Keissakin hyppäs sinne ja se mennään sitten sinne kahtelemaan. Hiirulaisia. Joo, täällä näkyy näitä minun kuvauskalusta on vaikka minkälaista. On jäänyt puuhommista tai puuhommissa kun kuvailin. Niin täällä on kaikki hökötykset. Pitää näitä kantaa tuonne piihin. No, tässä on vähän nyt huonompi valaistus, mutta aika hyvin se toimii tässäkin, kun luonnonvaloa tuolta tullo, niin, ja pikkusen asetuksia tuossa muklalla, niin ihan jees. Eli kaikki asetukset, kun ei pidä sillä automaatilla, niin vähän sitä isoa arvoa, kun sen pistää sinne raja-arvot. Taitaa nyt olla 100–800 ehkä tällä hetkellä. Tai hämärässä 1600. Ei sen yli näköjään tarvii hirveästi laittaa. Niin pysyy järkevänä tuo. Ja sutteri mulla on sillä automaatilla kuitenkin. Minä sitä kokkelin manuaalillakin, mutta ehkä se paremmin kuitenkin automaatilla tämä osaa hakkeen sulukia lihakset kohilleen sinne. Ehkä. Mutuu tuntumata vähän. Ja sitten se white balanssi, niin valako tasapaino, vai mikä se nyt onkaan, niin sen minä nyt olen lukinut sillä, että mitähän se nyt olisi siellä. Onko nyt 4500 kieppeillä nyt vähän hämärimmässä ja sitä voisi vähän ehkä tiputteekin. Ja sitten pihalla ja tuolla aurinko varsin jos paisteella, niin sittenhän ne saa olla 5000–5500, niin ihan hyvästikin. Se vähän jotenkin menee omasta mielestä ehkä kuvaa semmoisessa, jos sen pitää automaatilla, niin se hyppii sitten vähän ylivalottaa välillä ja tekee vaikka mitään, niin ei ole ehkä hyvä sekä. Nyt mulla pari semmoista asetusta siellä on ja niitähän on toki helposti sijatte.
EV lukemataan kuin vähän muutellaan sitten, jos siltä tuntuu, niin plussalle tai miinukselle, niin. Taitaa nyt olla nollassa, olisiko. Tai vähän lussalla saattaa 0,3kin olla. Joo. On käymäpä siellä tallissa vähän kuvaamassa loisteputkivalojen loisteessa. Miltä näette? Tuo minä tuon mukaan. Joo, ja tosiaan äskeisessä kuvassa ei ollut tuo Rocksteady vielä ollenkaan, niin se on kyllä järkevä pois ottoakin silloin, jos ei kameraheiluja sillä lailla. Toki hyvä sitten on pitää vielä niin kuin se nyt on, niin näin kävelessä ja liikkuessa, kun muutenhan se on aika tärisevää kuvaa. Käytetäänpä poikassa, niin minäpähän itsekin, että miten se täräjää sitten, jos tulla ilman sitä Rocksteadyä hiippailla. Siinä on pitäisi ninja-kävelyä osata kävellä, vaan en osaa. Kun se tuo Rocksteadyhän vähän syöpi sitten se kuvan vakkautus, niin syöpi vähän sitä kuvan laatua sitten. Pakostikin. Mutta ei se hirveästi se pienin Rocksteady-tie. En ole sitä plussoisi ikinä käyttänyt, aina tällä ihan laajemmalla mennä. Mutta koitetaanpa nyt kävellä sillä tässä ihan, että pysyisi koura kohdalla. Ilman tätä kuvan vakkautusta, että suopiko sitä mitään selvää. Kun itse on tosi ärsyttävän näköistä kuvua semmonen omalle silmälle, että se kuvaa hyppii niinku ihan helekkarisesti. Ei ole hyvä. Niin sillä tykkään käyttää sitä Rocksteadyä, jos minä tila käveleksin ja hiipparoin, niin ihan sen takia. Vaan sillähän se sitten on pikkusen rakkeisempi suottaa se kuva. Ja se ruppee reonnoistahan se ruppee menemään sitten semmoisessa. Siellä saattaa olla niitä ihmeellisiä vilikkauksia ja väläkkäyksiä silloin. Mutta ehkä tämä vähän täräjää, jos se ei vielä ole, kun kameran kanssa käppäillä. Tämmöistä testailua tämä välillä aina on. Nyt kun saisi nämä asetukset piettyä tallessa ja mielessä, että näitä tulisi käytettyäkin. Joo, käydäänpä tuossa tallissa, hämyisissä olosuhteissa. Joo, ehkä vähän on tuo kuva nyt semmonen, onko se vähän semmonen kellertävä? Miltä tästä näette? Ei teillä ehkä näin keltaista oikeesti ole, mitä se nyt kamera kuvaa. Se loiste putki ehkä tekee vähän semmoisen. Mutta minäpä koitan nyt tulla DaVincilla sijaitteesta vähän sillä sitä valakotasapainoa nyt. En sijaa nyt kamerasta ollenkaan. Katsotaan, saanko minä mitään muutosta tehtyä. Mä vaikka kättä tässä heilaata ja sille kohdalle lyön vilmi poikki ja loppupätkäsiä jättää sitten, jos osataan sijaittaa, katsotaan. Muuttuko miksikään? Enpähän tiedä. Sehän se olisi, kun näitä kehtoisi aina opetella ja tehdä ja reenata, mutta mä aina tullaan pikku syssää sitten aina, että joskus sitä innostuu ja yleensä sitä ei sitten innostu. Tai se haettuiskaan yhtä toki. Vaikka samoo paskoa tämä sisältö on vaikka millä videotykillä kuvuus, kun kameralla kuvuus, niin liekö tuolla mitään merkitystä. Näin se on. Joo, nytpähän tullaan nähtyä, että suopiko sitä sijajettyä mitenkä. Kai sitä suovi. Minäpä nyt sijajan vähän kamerasta katsotaan. Suotaisiko tähän parannusta? No niin, kylläpä se nyt, kun muutti sieltä white balansseen, niin sai kohdalleen sen. Toki tämmöisessä, missä se nyt ei muutu, niin samahan se olisi sillä automaatilla pitteen, mutta tuolla kun ulkona hiippailet, niin välillä määt mehtä ja välillä oot kirkkaamassa, niin siinä se sitten saattaa tehdä näitä ylivalotusongelmia, että taivas menee ihan ylivalottuu helvetin kirkkaas ja valakkeeksi ja sitä rattoa, mutta
3500 nyt laittoin se white balancein sieltä ihan lukittuna, niin suht hyvältä se näyttää. No, tämä on tämmöistä. Ehkä kännykällä sinänsä helpompi. En minä ikinä puhelimessa olisi mitään arvoja sijaillut. Aina vaan kuvaan. iPhone tekee aika hyvää kuvaa, ainakin omasta mielestä. Mutta vähän tämä on semmoinen isompi mölökerä ja sillä lailla niin kamera ehkä on mukavampi käyttää. Ja siihen on niitä hyviä selfie sticksia ja semmosia. Toki suopaan ne tämänkin siihen, mutta tykkään tuosta kamerasta ehkä enemmän. Mutta se on mistä kukakin tykkää. Joo, haetaan nyt näitä puita, niin päässä saana lämmityksi. No tiellä se on liiterissä, melko pimmeitä kyllä. Kokeillaanpas noita arvoja tuosta siellä, että miten tänne saataisiin järkevästi semmonen yleishyvä näkymä, että olisi semmonen hyvä. Minäpä vähän sietelen. Joo, kylläpä se aika hämärä tavoa on. Iso arvo nosti 3200 maksimiin, mutta sitten mennään kyllä kuvarakkeessa, että sille ei maha mitään. Pikkusen EVtä ylemmäs. Mä ei oo valovoimainen kamera. Minä otan puita ja lähetään saanan lämmittelyyn. Niin hyvää 6 puuta. Eipä siinä kun mukavat lauantai-illat ja ei toki kannattaisi lauantai-iltana vilimiä niin oikeasti julkaista, kun ei niitä näe kukaan kahtova. No ei noita oikein katoa kyllä perjantaina eikä milloinkaan muulonkaan, mutta tehdään nyt vilimiä. Ja en mä ihan hukkaankaan nämä minun testailut sitten. Onneksi on tätä puuta vielä, niin suop saanan näillä vielä lämmitte ja topahkasti. Uunia en ole uuhia ennen lämmittänä, enkä taida ennen lämmittää tänä kesänä, jos nyt ei oikeesti talavi tulee. Pumppa mukavasti. Joo, eipä siinä. Mä lähden saanan lämmityksessä. Aiku hää.